Joo, silloin aamulla tultiin Hankoon yön yli purjehdus ja eilinen menikin sitten täällä chillaillessa. Ja tänään piti aamulla lähteä aikaisin liikenteeseen johonkin suuntaan, mutta nukuin pommiin. Kello on jo yli 10 ja tästä pikkuhiljaa starttaillaan taas varmaankin Espoota kohti. Katsotaan, jos matkalla saisi jotain videon pätkää. Myötätuulta pitäisi olla varmaan semmonen 9 metriä sekunnissa. Spinnu ehkä jäänyt pussiin, mutta katsotaan, jos se sattuu nousemaan, niin täytyy ottaa pätkää siitä sitten. Mutta kotia kohti siis. Rannikkovartiosta tuli katsomaan. Ne menivät tässä ohi ja pysähtyivät. En tiedä, katselevatko vaan, että joku hullu on täällä vielä purjehtimassa. Okei, 5 tuntia tehty. Joo, reilu 5 tuntia tehty matkaa ja tosissaan piti lähteä edelleen avomeri purjehtimaan tänään, mutta nukuin pommiin ja viikonlopuksi pitää kotiin ehtiin, niin purjehdinkin pitkästä aikaa ihan saaristoreittejä justiin tuossa Baarasuuntiin. Kello on nyt 4:30, niin varmaan siihen jää sitten yöksi, ettei tarvitse pimeässä tulla mihinkään perille. Joo, en oo pitkään aikaa ihan näitä saaristoreittejä sisäväyliä mennyt, niin onhan tää nyt vaihtelua. Upea ilma ainakin. Aurinko paistaa. Ja perillä Baarasuntissa. Aika pirun hiljasta täälläkin on. Kauppa ilmeisesti on 4 asti päivisin auki, mutta ei oo enää eikä aamullakaan, jos lähden aikaisin. Oisin tosta nyt tietty voinut vielä jatkaa matkaakin, mutta ehkä tää nyt on ihan ok olla yö tässä ja lähteä aamulla jatkaa. Tästä on joku 35 mailia vielä kotia matkaa.